No niin, ja moi taas ja tervetuloa kanavani pariin. Sain juuri tuossa työpäivän päätökseen, eli nyt on sitten maanantai-iltapäivä ja en oikeastaan keksinyt mitään järkevää tekemistä, joten ajattelin lähteä ihan huvin vuoksi tässä autolla pörräilemään ympäriinsä ja jos kävisi vaikka katsomassa, että löytyyköhän mitään järkevää kuvattavaa. Lähden mukaan tälle uskomattomalle autoseikkailulle. Nyt sitten ensimmäisenä tultiin käymään Porvoossa ja kuten pystyitte ilmakuvasta havaitsemaan, niin olemme tässä Porvoon vanhalla rautatieasemalla. Ja otin siinä sitten vähän ilmakuvaa ja kuinkas kävikään, niin minähän lensin tämän kopterin sitten noihin vanhoihin junan vaunuihin ja meni nuo propellit poikki, eikä yhtään varapropelleja mukana, joten tällä reissulla emme sitten saa enempää ilmakuvaa, mutta katsotaanpas muuten vähän paikkoja tällä rautatieasemalla. Nyt ollaan sitten, olisikohan tää joku vanha lastauslaituri, eli tuossa takanahan oli tosissaan tommonen nosturi ja sitten tässä taustalla on tämmöisiä vanhoja junan vaunuja. Ja sen verran tuossa äsken kurkkasin sisälle päin, niin nämä vaunut on kyllä jo todella huonoon kuntoon päässyt, eli kaikki nuo lattiat ja kaikki kun on tehty ihan puutavarasta, niin nehän ovat sitten vuosien varrella päässeet vähän lahoamaan. Täällä on tosissaan sitten aikoinaan lastattu sitä tavaraa näihin junanvaunuihin ja täältä se on sitten lähtenyt aina maailmalle. Olisi oikeastaan ihan kiva tietää, että koskahan tämä asema on ollut viimeisen kerran käytössä. No niin, pitihän se tasapaino. Nyt ollaan sitten tässä veturin kyydissä. Tämä Porvoon rautatieasema on minulle todella erityinen paikka. Minä olen käynyt video- ja valokuvaa ja historiani aikana useita kertoja täällä kuvaamassa. Tässä paikassa on jotain todella kaunista. Olen myöskin monesti miettinyt, että mikä niissä kaikissa rautaisissa ja ruosteisissa esineissä niin kuin vetää minua puoleensa. En tiedä mikä niissä on, mutta niissä on vaan jotain kaunista ja kaikki semmoinen joskus käytössä ollut ja mikä nyt on sitten täysin käytöstä poistunut, niin semmoinen vaan jostain syystä hiveleepi minun silmiäni. Muutama vuosi sitten, olisikohan siitä jotain 3 vuotta aikaa, niin osallistuttiin kavereiden kanssa ensimmäistä kertaa Uneton 48 tuntia lyhytelokuvaa kilpailuun ja silloin me kuvattiin sen elokuvan viimeinen toimintakohtaus tässä ratapihalla. Ja meillähän kävi semmoinen homma, että edellisenä iltana taisimme juhlia peräti valomerkkiin asti ravintolassa. Ja kun pääsimme sitten loppujen lopuksi tänne kuvauspaikalle, niin aurinko alkoi jo laskea. Ja meillä tuli hirveä kiire kuvata se kohtaus loppuun ennen kuin tulee sitten aivan täysin pimeää. Mutta kuitenkin sitten kerkesimme kuvata sen kohtauksen loppuun asti. No niin, ja kuten voitte taustalta huomata, niin tähän ne kiskot nyt sitten päättyvät. Ja taustallahan näkyy myöskin Porvoon vanha kaupunki. Ja mennään seuraavaksi sinne ja käydään katsomassa, että
Löytyisiköhän sieltä jotain mielenkiintoisia kuvausaiheita? Tässä on sitten taustalla Porvoon kirkko. Ja historiallisena faktana voisin kertoa teille, että jos nyt aivan oikein muistan, niin eikös Porvoon kirkko palanut joskus aikoinaan. Mutta toisaaltahan kaikki Suomen kirkot ovat palaneet jossain vaiheessa. Nyt mä oon tässä hetken kävellyt näitä Porvoon vanhan kaupungin katuja ja täytyy kyllä sanoa, että en ole kyllä koskaan nähnyt Porvoota näin tyhjänä. Eli normaalistihan nämä kaikki kadut ovat täynnä sitä ihmisvilinää, varsinkin tämmöisinä hyvinä kesäpäivinä. Tai no melkein kesäpäivinä, koska nyt on alkaa olla niin kuin toukokuun loppupuoli. Nyt kun minä olen sitten hetkisen kävellyt näitä Porvoon katuja, niin täytyy kyllä sanoa, että täällä on aika hankala löytää mitään kovin mielenkiintoista kuvattavaa. Ja tämähän on myöskin Suomen kuvatuimpia kohteita ja tämä on esiintynyt jo niin miljoonassa hyvässä kuvassa, että eipä oikeastaan minun valo- tai videokuvaustaidollani taida olla hirveästi mitään uutta annettavaa. Moi. Yksi keskikokoinen kahvi ja sitten tuommoinen, mikäs tuo, onko joku mak, tuo suklaa tuommoinen sundae. Meillä ei jäätelökone toimi. Tuleeko toi kahvi maidolla? Joo. Eikö se mitään jätskiä? Mitä? Ei ole minkäännäköistä jäätelöä. Ei ole minkäänlaisia jäätelöitä tai pirtelöitä, mutta meillä löytyy tämmönen kuin Unicorn Freak Shake, joka on vähän tämmönen pirtelömainen maitopohjainen juoma, joka maistuu vaahtokarkille. No, laita sitten semmonen juoma mulle. No voihan harmi, oli jätskikoneen rikki, niin ei saanut jäätelöä. Ja olin just sitä oottanut, että kun sais kahvia jätski. Nyt täytyy kyllä ja heti maistaa tätä pirtelöitä, että miltä se oikein maistuu. Ainakin se on aika tämmösen makeen näköinen. Yleensäkinhän kaikki makee on aina hyvää. Toivottavasti tää ei tuu vaan syli. No onpa kyllä tosissaan makee pirtelö, mutta aika hyvän makuinen. Tää on kieltämättä, voisko sanoa, että tää on niinku, tähän maistuu oikeastaan ihan jäätelölle. Että tää on tämmöstä juotavaa jäätelöä. No niin, ja tämänkertainen video alkaa tulla sitten päätökseensä. Ja mulla oli kyllä oikeastaan tarkoitus käydä vielä kuvaamassa tuolla jossain Porvoon meren rannassa vähän drone-kuvia, mutta valitettavasti nyt tämä drone sitten hajosi eikä päässyt ottamaan mitään hienoja auringonlaskukuvia. Mutta se onneksi piristää vähän mieltä, että aurinkokin meni pilveen, joten vaikka drone olisi säilynyt ehjänä, niin en olisi kuitenkaan sitten päässyt kuvaamaan niitä. Tämä oli sitten tämmöinen maanantai-illan ajelu. Ja oli kyllä erittäin kiva lähteä työpäivän jälkeen vähän ulkoilemaan ja kuvailemaan, niin siinä kyllä unohtuu täysin kaikki työasiat ja kaikki muutkin asiat, kun keskittyy vaan tämmöisen vlogin tekemiseen. Ja kiitos kun jaksoit katsoa videon, muista peukuttaa, muista keskustella, muista kommentoida ja voit myöskin suositella tätä kanavaa vaikka kavereillesi. Se on nytten moi moi!